Moikka ja lämpimästi tervetuloa Healing with Liivi-podcastin uuteen jaksoon. Tänään me puhutaan energioista. Mistä sä huomaat, että sun oma energia on ehkä matalampi, että sulla on energiat jumissa, epätasapainossa? Miten sä voit kohottaa sun omaa energiaa ja värähtelyä? Ja puhutaan myös energiahoidoista, miten ne voi auttaa siinä energian tasapainottamisessa. Joo, voisin lähteä ihan siitä liikkeelle, että tosiaan kaikki tässä maailmassa on energiaa. Me ihmiset ollaan energiaa, kaikki mitä sä näet, kaikki esineet, eläimet, ihan kaikki. Vaikka se näyttää tälleen, kaikki näyttää tälleen fyysiseltä, niin oikeasti, jos me katsottaisiin, zoomattaisiin tarpeeksi lähelle, niin me nähtäisiin, että oikeasti kaikki täällä on vaan semmoisia pieniä pieniä palasia, jotka värähtelee, liikkuu tietyllä tasolla, tietyllä värähtelytaajuudella. Ja oikeasti kaikki tässä todellisuudessa onko se nyt jotain 99,99999% energiaa ja joku 0,0001% on tämä fyysinen, mitä me nähdään. Että sitä on ihan tutkittu kvanttifysiikassa, että oikeasti suurin osa tästä on vaan niin kuin ilmaa ja energiaa. Ja sitten tämä, mutta koska me eletään tässä fyysisessä todellisuudessa, niin me aistitaan tämä kaikki todellisuus fyysisenä. Me voidaan koskettaa asioita, me voidaan aistia meidän aisteilla, mutta oikeasti me ollaan kaikki sieluja, jotka on tullut tähän väliaikaiseen ihmiskokemukseen. Ja se, mistä me ollaan kotoisin, niin me ollaan sieltä, missä me saadaan olla vaan niitä sieluja, olla vaan siinä niin kuin energian tasolla, missä ei ole näitä fyysisen maailman rajoituksia, missä on vaan rakkaus ja yhteys ja se, että me ollaan kaikki oikeasti yhtä. Että tässä todellisuudessa meillä on myös tämä erillisyyden harha, se, että sinä olet siellä sinä ja minä olen täällä minä, erillisiä. Meillä on nämä erilliset kokemukset tässä todellisuudessa kyllä, mutta oikeasti se on vaan tämä niin kuin, kaunis illuusio, mikä me saadaan kokea, että me oltaisiin erillisiä toisistamme. Ja mä ymmärrän sen, että se on vaikea myös niin kuin ihmisaivoilla käsittää, mutta ainakin itse olen kokenut, että näiden asioiden niin kuin sisäistäminen sillä tasolla, kun pystyy, niin se jotenkin tuo semmoista rauhaa. Ja se niin kuin, sisimmäinen viesti tässä on just se, että kaikki menee just niin kuin kuuluukin. Sä olet täällä syystä. Ja tämä on välillä hyvin hämmentävää, tämä ihmiselo täällä. Mutta oikeasti me ollaan tultu tänne kokemaan just nämä tietyt asiat. Ja tähän elämään kuuluu myös niitä vaikeuksien läpikäymistä, koska sitä kautta me opitaan todella, todella paljon. Ja kehitytään sieluina. Mutta joo, eli kaikki tässä maailmassa on energiaa. No, mitä sitten tarkoittaa, kun puhutaan siitä, että sä voit kohottaa sun energiaa tai että millainen värähtelytaajuus sulla on tai millainen energia sulla on? Niin tätä voidaan hahmottaa esimerkiksi tällaisen värähtelytaajuusasteikon kautta. Eli keskellä nähdään se neutraali energia ja siitä lähtee sitten ylöspäin nämä korkeampi värähteiset energiat. Siellä on hyväksyntä, merkityksellisyys, rakkaus, ilo, rauha, valaistuminen. Ja sitten taas jos lähdetään neutraalista alaspäin, niin siellä on esimerkiksi ylpeys, viha, himo, pelko, suru, apatia, häpeä, tällaisia tunteita. Eli energiat on tunteita myöskin. Kun me tunnetaan positiivisia tunteita, niin silloin se meidän energia on korkealla. Ja silloin kun me tunnetaan negatiivisia tunteita tai vellotaan, ollaan niin kuin
niissä paljon, silloin meidän energia on matalammalla. Mutta nyt tulee todella, todella tärkeä pointti. Ja ainakin itse törmäsin tällaiseen ajatteluun silloin henkisen polun alussa, kun kiinnostuin manifestoinnista ja energioista ja näin. Että just tämä ajatus siitä, että okei, tässä on nämä positiiviset tunteet ja täällä on tämä negatiiviset. Eli älä ole täällä negatiivisissa tunteissa, koska muuten sä oot matalassa energiassa ja sä manifestoit, eli sä vedät puoleesi silloin automaattisesti kaikkea negatiivista. Tämä ei ole totta. Tämä on hyvin tämmöinen yksinkertaistettu ajatus. Ja tämän mä haluan nyt purkaa tässä hyvinkin. Eli älä ajattele niin, että sä et saisi tuntea jotain tunteita, koska ne on negatiivisia tai matalavärähteisiä. Kaikki tunteet kuuluu tähän ihmiselämään ja me ollaan tultu tänne tuntemaan ja kokemaan, aistimaan ihan kaikki. Kun sulla nousee joku tunne, on se sitten suru, jotain tapahtuu, sulla nousee vihaa tai mitä tahansa, niin se mikä olisi tärkeää on se, että sä tunnet sen tunteen, sä annat sen koko tunteen tulla sieltä, sä niin kuin annat sen mennä sun läpi ja sit sä päästät siitä irti. Eli tavallaan mä ajattelen näin, että mitä nopeammin sä tavallaan pääset tuohon prosessiin, että sä annat sen tunteen tulla, sä käsittelet sen sillä tavalla, mikä susta tuntuu oikealta, ja se tunne niin kuin menee sun läpi, niin silloin sä pääset eteenpäin, sä pääset palaamaan taas sinne niin kuin korkeampaan energiaan. Mutta päinvastoin, jos me työnnetään pois, jos me vastustetaan niitä negatiivisia tunteita, että ei, mun pitää olla tässä positiivisuudessa, niin silloin se tunne ja se energia on silti siinä sun kehossa, siinä sun kentässä. Sä vaan niin kuin ignoraat sitä. Se on niin kuin, ja silloin se tulee pintaan anyways sit jossain kohtaa, kun sä et enää pysty pidättelemään sitä. Sä triggeröidyt, sä räjähdät. Eli sä et tavallaan pääse niitä tunteita, niitä sun traumoja, triggereitä pakoon sillä, että sä vaan niin kuin esität olevasi jotenkin aina iloinen tai positiivinen, semmoinen feikki positiivinen. Eli parhainta on se, että sä opit käsittelemään sun tunteita ja päästämään niistä irti. Ja se, mitä mä tarkoitan, tai mitä ehkä tuollakin lauseella tarkoitetaan, että just, että tässä on asteikko ja täällä on nämä positiiviset energiat, olen niissä, hei, olen niin kuin korkeavärähteinen, niin se tarkoittaa enemmänkin sitä sun pitkäkestoista energiaa, sitä tavallaan tasoa, millä sä operoit suurimman osan ajasta. Eli sanotaan, että sul tulee päivässä niitä tunteita, ihan kaikenlaisia, niin kuin, tiedätkö, vituttaa, ärsyttää, surettaa, mitä tahansa, se kuuluu elämään. Mutta se taso, millä sä aina palaat, missä sä niin kuin aina olet, mitä sä itse ylläpidät, niin se voi olla joko korkeavärähteisempi tai matalampi värähteisempi energia. Ja se, millä tasolla sä niin kuin elät, niin se on just se, mitä ihmiset aistii susta. Se on sitä, mitä sä vedät puoleesi. Vedätkö sä puoleesi positiivisia asioita, ihmisiä, tapahtumia vai negatiivisia? Ja mä koen, että sillä, että sä uskallat käsitellä sun traumoja, sun tunteita, vaikka se näyttäisikin siltä, että sä oot paljon myös niissä negatiivisissa tunteissa, mutta se on hyvin eri asia jäädä sinne vuosikausiksi vellomaan tai just uhriutumaan, katkeroitumaan niihin menneisyyden tapahtumiin, eli just elämään siellä menneisyydessä, sitä menneisyyttä uudelleen ja uudelleen, kelaamaan niitä asioita, vitsi kun toi teki mulle noin ja vitsi kun kaikki on ihan hirveätä ja näin. Kun taas se, että sä käväiset siellä, koska jos sulla herää vielä, jos sulla vielä triggeröi se menneisyyden tapahtuma, silloin sä et ole vielä käsitellyt sitä ja sun kuuluu käsitellä se, jotta sä saat tavallaan niin kuin päästettyä ulos sen kaiken, mitä sulla on sun sisällä, niin sit sä huomaat, että se asia ei enää triggeröi sua ja sä pystyt mennä eteenpäin. Ja kun
sä käsittelet, sä niin kuin pystyt käydä niissä vaikeissakin tunteissa, niin se nostaa sitä sun värähtelyä myöskin. Se tekee susta magneettisen muille ihmisille, koska muut ihmiset aistii sen, että sä oot aito, sä et niin kuin pakene asioita, ja aina kun sä pääset käsittelemään niitä, tavallaan sitä, päästämään sitä kuormaa ja taakkaa pois, mitä niin kuin meidän jokaisen kehoon kertyy tässä matkan varrella, niin sitä enemmän sä saat niin kuin puhdistettua sitä kirkkaampi valo ja energia sulle tulee. Ja tämä on myös niin kuin just tärkeä pointti, mitä sanoinkin, meillä jokaisella kertyy tähän meidän energiakenttään, meidän kehoon, kaikista meidän menneisyyden tapahtumista kertyy sitä taakkaa, kertyy niitä tukahdutettuja tunteita, on tullut jotain ehkä traumoja ja me ei olla pystytty siinä hetkessä turvallisesti käsittelemään niitä ja me ollaan tukahdutettu niitä meidän kehoon. Ja mitä pidempään ne tukahtuneet energiat on siellä meidän kehossa, meillä on paha olla, niin jos ne on siellä vuosikausia, niin sitten ne voi alkaa myöskin manifestoitumaan, eli niin kuin toteutumaan sitten vaikka fyysisinä oireina tai sairauksina. Koska meidän keho haluaa jotain kautta päästää ne sieltä ulos, ja jos me ei millään tavalla käsitellä niitä asioita, niin sitten meidän niin kuin keho lähettää niitä oireita viestinä siitä, että hei, kuule mua nyt, mulla on täällä niin kuin asiaa. Ja haluan muistuttaa, että tämä on myös tällainen niin kuin yksinkertaistettu lause. Mä en väitä sitä, että täysin oireet nyt johtuu tästä ja tästä, tai että joku sairaus olisi sun oma syy, että sä et ole nyt käsitellyt jotain. Mutta tämä on myös niin kuin osa totuutta se, että kun me käsitellään meidän asioita ja me päästetään irti siitä taakasta, mitä me kannetaan, niin silloin meidän systeemi, meidän keho niin kuin pysyy enemmän balanssissa ja tasapainossa. Silloin meidän kehon ei tarvitse hälyttää niillä oireilla, koska me kuullaan, me eletään elämäämme meidän niin kuin kehoa kuunnellen, kehoyhteydessä. Me pystytään jo silloin, kun ne pienimmät signaalit tulee sieltä, että hei, nyt ei ole kaikki ok, nyt täällä on jotain vapautettavaa, me käsitellään niitä, me puretaan niitä, niin silloin tavallaan, silloin me pysytään enemmän tasapainossa. Toivottavasti sain nyt sanottua tämän sillä tavalla, mitä tarkoitin. Okei, no mistä sä sitten voit tunnistaa sen, että jos sä elät sellaisessa matalassa energiassa, sun kehossa olisi jotain, mistä kannattaisi päästää irti, niin moni saattaa ehkä ajatella, että se matala energia on just semmoista jotain tosi selkeän dramaattista, vaikka päivittäin surullisuutta tai väsymystä, masentuneisuutta, mutta se voi näkyä myös ehkä silleen hienovaraisemmin. Mä sanoisin, että jos sulla on jatkuvasti esimerkiksi sellaista jatkuvaa yliajattelua, vaikeutta olla läsnä, sellaista jatkuvaa kiireen tuntua, kaikki tuntuu jotenkin vaan raskaalta, sä et edes tiedä miksi, semmoista ärtyneisyyttä, hermoston kireyttä, muiden miellyttämistä jatkuvasti. Ehkä sä koet kateutta, semmoista vertailua, jatkuvaa puutteen tunnetta. Sun elämä ei tunnu silleen hyvältä, vaan sä koko ajan ajattelet, että vitsi, mä haluaisin ton jonkun toisen elämän esimerkiksi. Mikään ei oikein innosta. Tai sit voi tuntua just ihan siellä kehossa, sulla on ehkä sellaisia kipuja, jännityksiä, sulla saattaa olla jatkuvasti semmoista jotain ahdistusta tai puristusta esimerkiksi rinnassa tai vatsassa ilman syytä. Tunne siitä, että sä kannat jotain, mitä sä et oikein osaa edes nimetä. Tässä oli joitain esimerkkejä siitä, että sulla on jotain siellä, mistä kannattaisi päästää irti. Sä elät ehkä vähän matalammassa energiassa. Ja joskus me ei edes huomata just sitä, että miten kuormittuneita me ollaan, koska siitä on tullut meidän normaali. Ja sen takia voi olla, että on just tottunut vaikka siihen, että aina on jotain kipuja tai aina on vähän semmoinen
niin kuin haikea surullinen fiilis tai semmoinen, että oma elämä ei tunnu omalta tai tekee jotain työtä, vaikka mistä ei yhtään tykkää, tai on semmoisessa ympäristössä, mikä ei yhtään ruoki sua, niin on tosi tärkeää lähteä niin kuin tunnistamaan näitä asioita. Ja se voi tuntua vaikealta, just jos vaikka tajuaa sen, että ei hitsi, mä elän sellaista elämää, mitä mä en haluaisi elää, tai mä en voi hyvin. Mutta kaikki lähtee siitä tiedostamisesta, koska sit sä pystyt tehdä asialle jotain. Ja mä haluan sanoa sen, että jos sä tunnistat itseäsi näistä asioista, niin se ei meinaa, että sussa olisi jotain rikki tai sä olisit jotenkin epäonnistunut tai huono, vaan se on tosi luonnollista, että tässä meidän, tässä raskaassa todellisuudessa, tässä meidän maailmassa, mä haluan muistuttaa, että tämä on aika yleisestikin matalavärähteinen paikka ollut pitkään tämä meidän planeetta, ainakin mun mielestä, ja se on niin kuin hyvin luonnollista, että jos sä et voi hyvin täällä, niin se ei automaattisesti meinaa, että okei, sä olisit jotenkin epäonnistunut, koska tätä meidän koko systeemiä ei ole luotu meidän hyvinvointi edellä, vaan raha edellä ja ihmisten niin kuin, hyvinvoinnin kustannuksella. Mutta se ei myöskään tarkoita, että nyt tarvii sitten uhriutua ja oi vitsi, systeemi on tämmöinen, maailma on tämmöinen, ei voi mitään. Ei, mutta mä haluan sitä vaan niin kuin muistuttaa ja tuoda semmoista lempeätä näkökulmaa just siihen, että sä et niin kuin lähde siihen itsesi soimaamiseen, vaan sä voit tiedostaa näitä asioita. Mulla itselläkin edelleen mun pitää käydä niitä keskusteluja itteni kanssa, että onko mä vaipunut nyt sinne niin kuin matalampaan energiaan, onko mä itse jäänyt johonkin negatiivisiin ajatusluuppeihin kiinni, onko mä alkanut kuluttamaan semmoista negatiivista sisältöä ja mä huomaan, että mua ei enää kiinnosta tehdä kivoja juttuja. Niin mä itsekin käyn näitä juttuja edelleen läpi ja se on niin inhimillistä. Ja tosiaan se, että me mennään siihen matalampaan energiaan, se voi johtua just siitä, että me vähitellen aletaan kantaa asioita liian pitkään, että me ollaan pysähdytty kunnolla oikeasti kohtaamaan niitä. Meillä ei ole ollut semmoista turvallista tilaa päästä purkamaan niitä asioita. Meillä on liian kiire tässä meidän nopeatempoisessa maailmassa. Meitä on opetettu siihen, että pitää huomioida kaikkien muiden tunteita ja tarpeita ennen meidän omia. Niin se, että sä tuut tietoiseksi itsestäsi, omista käytösmalleista, tavastasi elää, se on todella rohkeeta. Ja moni ihminen ei tule edes tekemään tota, vaan jatkaa vaan siinä niin kuin putkessa eteenpäin ja voi huonosti, mutta ajattelee, että no semmoista se vaan on. Ja sen mä haluan sanoa, että sen ei tarvitse olla sellaista sen elämän, vaan on mahdollista voida hyvin. Ja sen haluan myös sanoa, että kaikesta siitä taakasta ei välttämättä pääse irti pelkästään ajattelemalla ja täällä mielen tasolla toimimalla, koska joskus meidän keho oikeasti tarvii sen turvallisuuden kokemuksen ja sen, että sä oikeasti uskallat päästää irti. Ja on just, että on niinku turvallista päästää irti. Ja seuraavaksi mä haluaisin jakaa vähän siitä, että miten esimerkiksi energiahoidossa voidaan päästä vapauttamaan niitä tukahtuneita tunteita, voidaan päästä kohottamaan sitä energiaa ja etenkin saamaan ne omat energiat tasapainoon. Niin mä haluan jakaa vähän tällaisia esimerkkejä hoidoista, joita olen tehnyt tälleen anonyymisti, että vähän, että millaisia kokemuksia on, mitä niissä voi tapahtua ja näin, niin mulla jotenkin tulee nyt mieleen se, että multa on kysytty sitä, että voiko energiahoito auttaa kipuihin, jos on kehossa jotain kipuja. Ja mä sanoisin näin, että mä en lupaa mitään, että hoito vie sun kivun pois, että se on hyvin yksilöllistä. Energiahoito
niin kuin alentaa sitä sun stressiä, tuo sun hermostoon tasapainotusta, rauhoitusta ja se poistaa kuona-aineita, laittaa kaikki ähm, just energiat aineenvaihdunnan siellä kiertämään. Tavallaan se tukee niitä sun kehon omia paranemisprosesseja, niin jos sun keho on valmis päästämään siitä kivusta irti, niin se voi vaikuttaa myös sillä tavalla, että se tukee niitä kiputiloja. Ja mulla on ollut useita asiakkaita, joilla on helpottanut erilaiset kivut. Ja mä haluaisin just siitä mainita, että tuli just tuossa vähän aikaa sitten taas ajankohtaiseksi, että aina jos mulla on joku jollain läheisellä tai ystävällä tulee joku yllättävä tilanne, joutuu johonkin sairaalaan tai tulee jotain, voi huonosti, on jotain jotain isoa meneillään, niin usein mulla tulee semmoinen tunne, että mä haluan niin kuin tarjota, että hei, voisiko mä tehdä sulle energiahoitoa, haluatko vastaanottaa? Ja sitten on niin ihania kokemuksia ollut, että on saanut helpotusta siihen oloon, mikä on. Ei nyt suoranaisesti sillä, että jos on vaikka joku sairaus päällä, joku iso juttu, niin ei niin kuin silleen, että joo, kaikki nyt parantui, mutta se, että jos on vaikka siellä tulehdustila päällä, niin ja semmoinen tosi akuutti niin kuin paha olo päällä, niin se on ollut ihanaa, että ihan jo sen lyhyen hoidon kautta niin saa sitten kuulla jälkeenpäin, että oi vitsi, nyt mä sain helpotusta jo niin kuin tähän hetkeen, kiitos, että niin kuin tämä olo lähti nyt helpottamaan. Mutta mä oon ehdottomasti kokenut näiden kokemusten kautta, että se energiahoito on aivan super ihana semmoinen lisäys ja semmoinen tuki sinne, että kun keho saa niitä tarvittavia työkaluja ja sitä tarvittavaa tukea justiinsa, niin sitten se pääsee parantamaan itse itseään. Ja siitä mä sanoisin, että mitä usein energiahoidoissa näen, että tapahtuu, on se, että henkilö saattaa tulla siihen hoitoon just että on joku ajatus silleen, että mä oon nyt ihan jumissa mun elämässä, mä en tiedä niin kuin, mitä mä nyt teen seuraavaksi, tai mulla on ollut vaan niin kuin, tosi huono olo tässä jo pitkän aikaa, tai mä etin jotain ratkaisua nyt tähän. On se joku syy, minkä takia tulee sinne hoitoon. Ja mä en vielä itsekään aina tiedä, että okei, mitä täällä tänään tapahtuu. Mutta sitten se on niin mielenkiintoista, kun jokainen hoito on niin omanlaisensa, ainutlaatuinen, että sitten sieltä saattaa tulla vaikka pintaan joku menneisyyden kokemus, jota ei ole päässyt käsittelemään, että okei, nyt mulla tulee tämä pintaan, saattaa tulla itkua, tai ei välttämättä. Että joskus voi olla, että on niin semmoinen neutraalimpi kokemus, että ei tuntunut oikein kauheasti niin kuin mitään kummallista, mutta tuli niin kuin tosi rauhallinen olo. Että se yleisin lause, minkä mä just kuulen, on se hoidon jälkeen, että vitsi, mulla on nyt kevyempi olo, mulla on helpompi hengittää, mulla on niin hyvä olo, rauhallinen olo. Niin, ja myös itse kun käyn hoidoissa, niin se on just se, niin kuin, se on aivan ihanaa. Ja myös tämmöisen kommentin kuulin yksi päivä, että kun puhuttiin siitä, että että kiinnostaisi tulla hoitoon ja tälleen, että sitten kun on semmoinen hyvä hetki, niin voisin tulla. Ja sitten ehkä kuulin siinä vähän semmoista, en mä tiedä, pelkoa tai semmoista ajatusta niin kuin silleen, että mitäköhän sieltä sitten nousee, että en tiedä, onko valmis, että apua, että niin kuin, mulla on varmaan hirveästi kaikkea taakkaa täällä ja näin. Niin mä ymmärrän todellakin ton ajatuksen, mutta mä sanoisin niin, että energiahoito on semmoinen tosi lempeä hoitomuoto ja että siinä tapahtuu vaan se, mihin sä olet valmis, mistä sun keho on valmis päästämään irti, mihin niin kuin sä oot valmis, että siinä ei tapahdu silleen mitään semmoista, mikä ylittäisi sen sun
sun niin kuin kapasiteetin, että tulisi mitään tosi järkyttävää muistoa pintaan, ähm, mikä järkyttäisi sua, tai sulla tulisi sellainen olo, että nyt mulla on ihan liikaa kaikkea. Et mun hoidoissa tärkeintä on se niin kuin vastuullisuus ja se, että just mä oon sanonutkin sitä, että mieluummin annan liian vähän sitä energiaa niin sanotusti kuin liian paljon. Ja mä en usko, että energiahoidossa on edes mahdollista antaa liian vähän, koska joillekin ihan se pieni pisara on se, mitä tarvitsee ja mitä on edes niin kuin valmis kykenevään vastaanottamaan. Ja tärkeintä myös se, mistä lähdetään hoidoissa liikkeelle, on se maadoitus. Ja joskus voi olla, että ihan vaan mennään siihen maadotukseen, koska hyvin usein me ihmiset ei olla kunnolla maadottuneita tähän meidän maahan, vaan me leijaillaan täällä. Ollaan siellä mielen tasolla, pään tasolla, yliajattelussa, ahdistuksessa, kaiken maailman niin kuin ajatuskeloissa. Me leijaillaan, me ei olla tässä fyysisesti tässä kehossa. Ja mun opettaja Marianna, mä katsoin hänen storya tässä yksi päivä, niin hän jotenkin sanotti sitä tosi hyvin, että silloin, jos me kaikki oltais oikeasti täällä maadottuneina, niin kuin koko ajan kunnolla, niin me ei edes niin kuin suostuttaisi niin moniin juttuihin, mitä me epämaadottuneina suostutaan tai tehdään tai annetaan niin kuin muiden kohdella meitä ihan miten vaan tai niin kuin ajaudutaan kaikenlaisiin tilanteisiin, koska kun me ollaan maadottuneita, me ollaan niin kuin tässä näin, me ollaan tässä meidän kehossa, niin silloin niin kuin, miten mä edes sanoisin? Mä jäin oikein miettimään että miten mä niin kuin kuvailisin tätä maadottuneisuutta vs. se, että sä et ole maadoittunut, niin maadoittuneisuus on sitä, että sä olet täysin läsnä sun elämässä ja sun kehossa. Sä tunnet sun kehon, sä tunnet sun jalat vahvasti tässä näin. Sulla ei silloin ole aktiivisesti sitä ahdistusta ja yliajattelua ja sä et ole niin kuin täällä näin pään tasolla, vaan sä oot kehossa, sulla on rauha, sulla on hyvä olo. Ja yksi esimerkki siitä, että ilman sitä maadoittumista, niin moni idea jää helposti vaan sinne ajatuksen tasolle, tänne näin, niin kuin energiaan. Mutta maadoittuminen auttaa tuomaan ne visiot oikeasti tähän konkretiaan. Eli maadoittuminen on hyvinkin myös tätä konkretiaa. Ja usein, jos ihminen ei tunne oloaan turvalliseksi kehossaan, niin silloin lähtee helposti just pakenemaan sinne yliajatteluun, suorittamiseen, jatkuvaan kiireeseen ja jotenkin just niin kuin, että fokus on pois sieltä itsestä, pois sieltä kehosta. Ja me ollaan täällä ihmiselämässä kokemassa tätä kokemusta täysin oikeasti tässä meidän kehossa. Ja usein henkisyydessäkin voidaan mennä tavallaan sellaiseen tapaan niin kuin harjoittaa sitä henkisyyttä, jossa me ei olla maadoittuneina. Että keskitytään tänne niin kuin pelkästään tänne ylempiin chakroihin, lähdetään avaa kolmatta silmää liian ajoissa, pyritään irtautumaan vaan sieltä kehosta ja keskitetään kaikki niin kuin energia sinne just niin kuin muihin ulottuvuuksiin ja just vaikka siihen kaipuuseen, että vitsi mä kaipaan sinne mun sielun kotiin tai menneisiin elämiin tai mun pelkästään sinne tulevaisuuteen. Ja mikään näistä, mitä just mainitsin, ei ole itsessään huono asia, mutta mä puhun siitä, että jos se on semmoista niin kuin liiallista ja silleen, että se fokus menee näihin asioihin siinä määrin liikaa, että sun oma elämä niin kuin kärsii siitä. Ja joillekin mä koen, että se on, niin kuin he ovat luonnostaan enemmän niin kuin sellaisia niin kuin hyvin siellä korkeissa ulottuvuuksissa enemmän kuin ehkä tässä maallisessa todellisuudessa. Mutta joo, mun pointti oli nyt se, että maadoittuminen on hyvin tärkeää.
No, miten sä voit harjoittaa sitä maadottumista? Miten sä voit lähteä lisäämään sitä sun elämään? Niin maadoittumista lisää ihan kaikki tämmöiset käytännön konkreettiset asiat. Luonnossa oleminen, ää, hyvä maadoittava ruoka, tämmöinen läsnä oleminen, että sä käytät sun aisteja, mitä sä näet, mitä sä haistat, maistat, koet. Paljain jaloin kävely tuolla ulkona on ihan yksi parhaista tavoista maadottua ja siinä tapahtuu ihan myös tämä niin kuin, fysiologinen niin kuin grounding, earthing, tämä maadoittuminen, eli kun sun ää, paljaat jalat koskettaa maata, niin silloin sä yhdistyt siihen maan energiakenttään ja sä saat sieltä maan kautta niitä negatiivisia ioneja. Ja sitä on ihan tieteellisesti tutkittu, että se lähtee vähentämään kortisolia sun kehossa, stressiä, vähentää ahdistusta, parantaa sun unenlaatua. Ihan super paljon hyviä vaikutuksia. Niin nyt kun on tämä kevät- ja kesäkausi, on ihan paras aika maadoittua paljain jaloin ulkona. Ihan siis vaikka rannalla, kalliolla, metsässä, nurmikolla, kunhan sulla on niin kuin paljaat jalat maassa. Ja mä itse sanoisin, että mitä useammin sen parempi, että vaikka ihan vaan joku 5 minuuttia, 10 minuuttia niin kuin päivässä, niin se on jo ihan superhyvä. Ja sitten se, mitä mä tykkään tehdä talvisin, tai muuten vaan, jos ei nyt pysty menemään paljon jaloin, niin sä voit myös käyttää puita apuna tässä maadotuksessa. Eli sä voit laittaa sun paljaat kädet puun runkoa vasten, niin se maadottaa myös tosi tosi ihanasti. Joo, kaikki semmonen, no just hyvä lepo, uni, liikunta, kaikki tanssiminen ja kaikki semmonen, missä sä niin kun oot vahvasti sun kehossa. Se, että sä kuuntelet sun kehoa, vähemmän ruutuaikaa, enemmän aikaa tässä oikeassa elämässä, se, että sulla on läsnäoloa ihanien ihmisten kanssa ja myöskin energiahoidot ja hermoston rauhoittaminen, niin auttaa siinä, että sä saat sitä maadotusta. Tulisikohan vielä jotain mieleen? Mutta ehdottomasti luonto maadottaa. Siellä on meillä niinku ilmaiseksi saatavilla sitä parantavaa energiaa. Siis kirjaimellisesti meillä on tuolla ilmaisena parantavaa energiaa, niin hyödynnetään sitä. Oikeasti, mä oon joskus sanonut sitäkin, että niinku, esimerkiksi just puut tarjoaa meille tuolla ilmaista terapiaa. Me voitaisiin mennä vaan niinku koskemaan niitä puita, nojaamaan siihen puuhun, vaikka halaamaan, jos haluaa. Mutta siinä just sä yhdistyt siihen puun energiakenttään ja sä voit vielä niinku visualisoida, kuvitella mielessä, kuinka tämä puu ja puun juuret imee susta kaiken negatiivisen pois. Ja suosittelen oikeasti kokeilemaan ihan vaikka joku 5-10 minuuttia, nojaat vaan siihen puuhun, hengittelet siinä. Niin se olo, mikä siitä tulee, siis se on aivan super ihana. Joo. Joo, ja sit voitaisiin lähteä käymään läpi, että no mitkä asiat sit kohottaa sitä sun energiaa ja värähtelyä. Niin ihan yksinkertaisesti kaikki asiat, mitkä tuo sulle hyvää oloa, mistä sä nautit, mistä sulla tulee hyvä, ihana fiilis. Keskity niihin, tee niitä enemmän. Ja on tosi tärkeää ottaa huomioon just päivittäin se, että niin kuin, millä tavalla sä ajattelet, mitä ajatuksia sä käyt sun päivän aikana läpi, missä tunnetiloissa sä oot useimmiten, koska se on just sitä sun värähtelyä. Ja että just lähtee lisäämään niitä juttuja, mistä tykkää, ja just se, että mitä sä kulutat. Jos sä katot vaikka somea, niin jos sieltä tulee jatkuvasti niitä negatiivisia uutisia tai semmoista matalavärähteistä musiikkia, niin lähde aktiivisesti muuttamaan sitä sun algoritmia. Esimerkiksi TikTokissa mä huomaan välillä, jos mä ajaudun semmoiseen niin kuin negatiiviseen loopiin, niin sitten mä lähden itse etsimään sieltä hakukenttään, kirjoitan vaikka jotain spirituality,
manifesting, niin kuin jostain aiheesta, mistä sä haluat kuulla lisää, lähdet katsomaan muutamia sellaisia videoita ja sitten vähitellen se sun oma fiidi alkaa näyttämään taas positiivisemmalta. Niin sitä suosittelen lämpimästi, koska oikeasti niin helposti myöskin nämä meidän puhelimet niin kuin koko ajan kuuntelee, että mitä keskusteluja sä käyt ja niin kuin, mitä sun ympärillä tapahtuu, niin sitten jos sulla on muutenkin semmoinen negatiivinen vaihe meneillään elämässä, niin sitten se alkaa syöttämään sulle takaisin sitä myös tuolta puhelimen kautta. Ja totta kai myöskin tämmöinen some-detoksi, että oot vaikka pari päivää ilman puhelinta, sitä myös voin suositella. Itse todellakin tarvisin sitä useammin ja enemmän. Um, joo. Mitkä asiat tuo sulle sitä hyvää energiaa? Oo sellaisten ihmisten kanssa, jotka kohottaa sitä sun energiaa. Ota sun arkeen sellaisia hyvinvointirutiineja, mistä sulle tulee hyvä olo. Sä voit lähteä testaamaan eri juttuja ja palaat niiden asioiden äärelle, mitkä tuo sulle sitä hyvää oloa. Voin kertoa esimerkkejä, mitä itse tykkään tehdä. Mulle aamut on aina semmoinen, että mä rakastan ottaa aamut hitaasti. Ja joskus mä huomaan, että vaikka mulla on sovittu joku meno ja pitää niin kun lähteä vähän aikaisemmin, niin mulla menee luonnostaan mun aamun rutiineihin se 2 tuntia. Joskus enemmänkin. Ja oikeasti jollekulle toi voisi kuulostaa ihan silleen utopistiselta, että mitä niin kuin ihmettä, että mun pitää mennä kasiksi sinne töihin tai niin kuin, ei mulla ole tommoseen mahdollisuutta, niin teet just sillä tavalla, mikä sopii siihen sun elämään. Ja jos sulle se aamu ei ole semmoinen, ihana pystyn ottaa rauhassa ja tehdä ihania rutiineja, niin ota se aika sitten illalla, koska se voi olla ihan yhtä ihana mahdollisuus, että otat sen niin kuin, vaikka aina niin kuin tiettynä kellonaikana, nyt mä laitan puhelimen kiinni ja nyt mulla on aikaa itselleni. Ja yksi, mitä mä tykkään illalla tehdä, mä usein jään selaamaan TikTokia ihan super liian pitkään, mutta sitten kun mä laitan sen puhelimen pois, niin mä tykkään laittaa Spotifysta jotain sellaista rauhoittavaa musiikkia. Ja se todellakin tuo mulle sellaisen rauhoittuneen olon, niin esimerkiksi tällainen soittolista kuin Spiritual Music, tuo on tämmöinen kuin Buddha's Lounge tekijän tekemä, niin täällä on ihania tämmöisiä healing flute, kaikkea tämmöistä niinku rauhoittavaa musiikkia, tai sitten myös tämmöinen frekvenssimusiikki, eli tietyn hertsin musiikkeja, esimerkiksi 528 Hz, ihan tällä nimellä löytyy Spotifysta tämmöinen soittolista. YouTubesta löytyy myös näitä musiikkeja. Tämä 528 Hz on tällainen todella parantava taajuus, myöskin 432 Hz, ja on näitä eri hertsejä, niin kuin, että kun sä kuuntelet näitä, ne on ihan tämmöistä, niin kuin, ei ole mitään laulua tai muuta, että se on vaan tuollaista ihanaa, rauhoittavaa. Ja yksi tulee kans mieleen, mitä mä oon pitkään kuunnellut, tämmönen kuin Peaceful Piano soittolista Spotifyssa. Tämä on ihan Spotifyn oma soittolista, niin ihanaa rauhallista pianomusiikkia. Mitä ikinä sä tykkäät, mikä sulle toimii, niin musiikki on ihana tapa tuoda sitä rentoutumista. Ja sitten se sun oma hetki, se voi olla venyttelyä, se voi olla meditaatiota, jos sä tykkäät. Se voi olla yksi, mitä mä todellakin suosittelen just siihen tunteiden käsittelyyn ja purkamiseen, niin on kirjoittaminen. Mulla on täällä itselläni tälläkin hetkellä tämmöinen vihko, mihin mä kirjoittelen vähän niin kuin päiväkirjatyyppisesti, mutta mulla ei ole pakko niin kuin joka päivä sinne tehdä. Mutta aina kun mä kirjoitan, niin mä kirjoitan sinne myös sen päivämäärän. Ja sit vaan jaan niitä fiiliksiä, että mitä on elämässä meneillään, mitä mä pohdiskelen, mikä mua vaivaa, mistä mä haluan päästä irti. Niin se kirjoittaminen ihan todistetusti, tieteellisesti todistetusti auttaa, että kun sä saat kirjoitettua ne asiat sun mielestä paperille, niin siinä itsessään joku sä kirjoitat, siinähän kestää jonkin aikaa. Sä ehdit ajatella paljon enemmän niitä ajatuksia kuin mitä sinne paperille tulee, mutta se prosessi itsessään jo luo sun aivoille sen signaalin, että okei, nyt nämä asiat on tässä paperilla,
niin nyt mun ei tarvitse ajatella niitä enää. Sä saat niinku oksennettuna siihen ulos. Ja tämä on myös ihan superhyvä vinkki, jos susta tuntuu, että sulla ei ole nyt sellaista hyvää ystävää sun elämässä tai sellaista, muuten vaan sellaista ihmistä, kelle susta tuntuisi turvalliselta jakaa niitä aitoja, huolia, murheita, ajatuksia, niin mä ainakin itse koen silloin, että se kirjoittaminen on ihana tapa, että sä saat samalla tavalla niin kuin jaettua niitä asioita, mutta sun ei tarvii miettiä, että lähteekö tämä ihminen nyt vaikka jakaa näitä eteenpäin tai että tulee semmoinen, että mä en halua nyt jakaa näitä jollekulle, niin lämpimästi suosittelen kirjoittamista. Joo, sitten voitaisiin palata vielä näihin energiahoitoihin. Mulla tulee yksi semmoinen tärkeä pointti mieleen siitä, että moni ajattelee, että energiahoito on jotain mystistä, koska se energia on sellaista, mitä me ei meidän silmillä fyysisesti nähdä. Se on aineetonta korkeavärähteistä energiaa, mitä siinä välitetään. Niin energiahoito ei ole mystistä, vaikka se on erittäin tehokasta. Siinä voi tapahtua upeita asioita, mutta kuten mä sanoinkin siitä, että me kaikki ollaan energiaa, se energia on tässä läsnä koko ajan. Kun sä saat jostain ihmisestä hyvät vibat, hyvän fiiliksen, se on energiaa. Kun jostain tulee negatiivinen fiilis, se on energiaa. Ja energiahoidossa just hoitajana mä toimin vaan niin kuin välittäjänä sille korkealle elämän energialle ja silloin sun keho itsessään niin kuin toimii siinä yhteistyössä ja tavallaan sä hoidat siinä myös itse itseäsi. Ja se riippuu myös niin aina asiakkaasta, että kuinka tavallaan auki sä oot, mihin sun keho on valmis sillä hetkellä. Ja siinä tapahtuu just se sun korkeimmaksi parhaaksi, mihin sä olet valmis. Ja sit mulla tulee mieleen mainita myös se, että mä pyydän hoitoihin aina jokaisen asiakkaan enkelit ja henkioppaat mukaan hänen just korkeammaksi parhaaksi. Ja usein mä aistinkin siellä hoidossa, että enkelit on läsnä ja he on siellä tukemassa ja auttamassa. Ja näistäkin voidaan keskustella lisää, jos tämä aihe resonoi. Se, että jos tulee hoitoon, niin ei niin kuin, niin kuin, että jos ne ei resonoi ollenkaan, niin sekin on täysin fine. Ja mä en niin kuin lähtökohtaisesti aina tuo niitä silleen esille, mutta se on jotenkin mulle hoitajana ihan super ihanaa ja mielenkiintoista ja se tuo mullekin sellaista niin kuin rauhaa ja mä aina pyydän niin kuin heitä myös auttamaan mua tekemään mun työni parhaalla tavalla. Ja mä pyydän heitä myös sitten puhdistamaan mun energioita, jotta mä pysyn niin kuin mahdollisimman puhtaana kanavana. Ja ehkä näistä valon auttajista mä haluan vaan sanoa sen, että sä et koskaan ole yksin. Meillä on aina meidän oma valotiimi siellä taustalla. Meillä on jokaisella meidän oma suojelusenkeli. Ja meitä ohjataan jatkuvasti menemään sitä meidän korkeinta polkua eteenpäin. Ja mä haluan sen myös sanoa, että meillä jokaisella on vapaa tahto. Ja sen takia nämä enkelit esimerkiksi ei voi liikaa niin kuin just puuttua meidän elämään, jos me ei anneta heille lupaa siihen. Eli jos susta tuntuu välillä siltä, että sä kaipaat jotain tukea, selkeyttä suuntaa, mitä tahansa, niin sä voit pyytää sun enkeleitä auttamaan. Voisin tehdä enkeleistä oman jaksonkin, jos se kiinnostaa. Mulle itselleni enkelit resonoi tosi vahvasti ja mun henkisen polun alussa varsinkin ne tuli mulle vahvasti. Ja tosiaan energiahoidoista haluan vielä sen sanoa, että hoidossa mä tarjoan turvallista tilaa, nähdyksi tulemista, hermoston rauhoittumista, etenkin just pysähtymistä. Sitä tunnetta, että sä et ole yksin, niin sä saat olla kannateltuna, mikä on aivan ihanaa. Ja just mahdollisuutta päästää irti niistä menneistä kokemuksista, taakoista, saada selkeyttä, että mitä sun kuuluisi tehdä nyt seuraavaksi, saada ohjausta sun korkeimmalta itseltä, sun oppailta, jos se resonoi. Ja
mä oon just miettinyt sitä, että kuinka usein meillä oikeasti tulee semmoinen mahdollisuus kunnolla pysähtyä meidän itsemme, meidän elämän äärelle ja esimerkiksi just käsitellä asioita, tulla syvästi nähdyksi ja saada semmoista vapautumista, helpotusta, rauhoitusta, niin ainakin itse koen, että sitä tarvitaan paljon enemmän oikeasti. Ja mä sanoisin, että mä itse rakastan energiahoitoja sen takia niin paljon, koska se on niin aitoa ja totuudellista. Siinä ollaan niin jotenkin aidosti läsnä. Ja mä itse niin kuin rakastan syvällisiä keskusteluja, sitä syvällisyyttä, aitoa yhteyttä. että Usein musta on tuntunut tässä maailmassa, että hyvin monet keskustelut tai kohtaamiset on semmoisia pinnallisia. Sanotaan vaikka, että joo, hei, hyvää kuuluu, vaikka oikeasti tuntuu sisällä, että mä oon ihan rikki, mä oon ihan lukossa, mä oon ihan hukassa. Mä en tiedä, kuka mä oon, mä en tiedä, mitä mun kuuluisi nyt tehdä. Mä oon ihan yksin. Niin sen takia musta on niin ihanaa tehdä hoitoja, itse käydä myös hoidettavana, koska me jokainen tarvitaan sitä, että me saadaan sitä peilausta, me saadaan jakaa, olla haavoittuvaisia, jakaa niitä omia haasteita. Ja silloinkin, vaikka me ei edes tiedettäisi, mikä meillä on, tai vaikka tuntuisi, että ei nyt oikein ole mitään silleen erityisesti semmoista jotain raskasta meneillään, mutta haluaa kokea sellaisen kokemuksen, että pääsee rauhoittumaan, pääsee tutustumaan niihin omiin energioihin tai haluaa päästä kehittämään niitä omia selväaisteja, niin silloin energiahoito voi olla just semmoinen oikea juttu. Tällaiset asiat mulla nyt nousi mieleen energioiden kohottamisesta ja energiahoidoista. Olisi tosi ihana, jos laitat kommenttia tänne jakson alle, jos sulla herää jotain kysymyksiä, mitä haluaisit, että käsittelen liittyen näihin aiheisiin, niin puhun lisää näistä tosi mielelläni. Ja tässä vaiheessa haluan muistuttaa, jos kuuntelet Spotifysta, niin laita tämä mun kanava seurantaan, niin silloin sä pysyt perillä tulevista jaksoista. Sama juttu YouTubessa, laita mun kanava tilaukseen, niin se auttaa myös mua tosi paljon, jotta yhä useampi ihminen löytää näiden jaksojen pariin. Ja jos susta tuntuu, että energiahoito voisi ehkä olla sulle se asia, mitä sä kaipaat nyt seuraavaksi, niin käy tutustumassa lisää mun nettisivuilta valonportti.fi ja sitä kautta sä pääset varaamaan oman ajan. Ja mä teen tosiaan hoitoja tällä hetkellä Karkkilassa, täällä paikan päällä, sekä myös etänä Zoomin kautta, jolloin sä voit osallistua ihan mistä tahansa. Kiitos, kun olit mukana tämän päivän jaksossa, ja me kuullaan taas seuraavassa. Moi moi!